Hösarikosta vielä yksi asia. Orvokkiaution romaanissa käytetään hyvin voimakkaasti Etelä-Pohjanmaan paksua ja välillä aika mustiakin muotoja saavaa eteläpohjalaista murretta. Ja tämä murre on myös läsnä tässä esityksessä. Ja siinä on kaikki se eteläpohjalainen hulluus ja koko Suomen hulluus, joka meidän ihmisissä on, että myöskin huumori. Ja sitä Orvokkiautio ei yhtään pihtaa ja toivottavasti emme mekään. Et kiinnostuksella odotamme, millainen esitys on tulossa. Toivottavasti valtava hieno. Tervetuloa sitten syksyllä katsomaan kotiteatteriin.